Silloin kun Jouna löytyi, niin musta tuntui, että mä löysin jonkun palikan, mikä oli kadonnut. Hey, you must come to Finland. Yeah, I mean, we'll see. Yeah, of course. I actually did not know that I have a half-sister and a half-brother. Tiedätkö, mä oon sitä mieltä, että Jouna ei ole meille ikinä mitään velkaa. I did feel some anger that they had all this time with my father and I had not. Yhtäkkiä musta tuntui, että Joni ja Jouna oli paljon enemmän toistensa kaltaisia. Mä olinkin yhtäkkiä se ulkopuolinen siinä kuviossa. Mä oon jonkinnäköinen introvertti ihmisvihaaja. Ja nyt mä oon aidosti sitä mieltä, että toisen ihminen kohtaaminen saattaa olla kaikkein hienointa. Elämä. Hello. Who is it? Now I feel like I really fit into a puzzle. Like I found my puzzle and I can be in it.